Huomenta. Minun nimi on Kaisa Järvelin. Olen Taidetestaajissa yksi vastaavista koordinaattoreista ja koordinoin Uudenmaan ja Kymenlaakson alueita. Ja pidän tämän infon pääosin suomeksi. Mulla on diat myös ruotsiksi, koska vi har kotka svenska samskolan. Mutta valitettavasti mun ruotsin kielen suullinen taito on niin heikkoa, että mä mieluummin puhun suomea. Kirjoitan kyllä sinne kouluun aina ruotsiksi. Med hjälp av mina kollega som pratar svenska. Okei, mutta nyt mennään. Tämä on teille tuttu juttu. Suomen suurin kulttuurikasvatusohjelma on tämä Taidetestaajat. Ja mukana on kaikki Suomen koulut, kaikki Suomen yläkoulut. Joka ikinen kasiluokkalainen pääsee mukaan, riippumatta siitä, että missä päin Suomea sattuu sitä koulua käymään, onko opettaja aktiivinen ja sitten minkälainen kotitausta on. Taidetestaajat ohjelma maksaa kaikkien oppilaiden ja mukaan lähtevien opettajien tai ohjaajien, avustajien, mukaan lähtevien aikuisten pääsyliput ja myös matkat sinne elämyksiin. Ja kun puhutaan, että kaikki kasiluokkalaiset, niin tänä kuluvana lukuvuonna se on noin 72 500 osallistujaa, eli aika isoja massoja me liikutellaan. Ja sitten tämän mainitsen vielä, että kalenterivuonna 2026 meillä on 2 yhteistyötä. Toinen on kirkon 750-vuotisjuhlavuosi, eli meillä osa taideelämyksistä on kirkkorakennuksissa tapahtuvia kalenterivuoden 2026 aikana. Mutta nämäkin vierailut, jos niitä on, niin ne on tunnustuksettomia, ihan taideelämyksiä, mutta tapahtumapaikkana on vaikka konserttisalin sijasta kirkkorakennus. Ja sitten toinen yhteistyö, mikä ei nyt kymenlaaksolaisia kosketa, niin on yhteistyö Oulu Euroopan kulttuuripääkaupunki 2026 kanssa. Eli osalla Suomen maakunnista on ollut mahdollisuus valita valtakunnalliseksi vierailukohteeksi Helsingin sijaan Oulu, mutta me ollaan tehty tähän maantieteellinen rajaus, että me täältä etelämmästä päin ei sinne Ouluun päästä. Meidän ydintavoitteista tärkeimpänä sanoisin, että nuorten ääni kuuluviin Suomen taidekentällä, että meidän taidekenttä oppisi tekemään nuorille paremmin sopivaa ja nuoria kiinnostavaa sisältöä, jotta nuoret oppis tuntemaan taiteen, oppis käymään teatterissa, konsertissa, taidemuseossa. Ja sitten nostan tähän keskustelukulttuurin kehittäminen, eli siihen me pyritään sillä meidän arviointisovelluksella, että nuoret oppis muodostamaan oman perustellun mielipiteen, kirjoittamaan sen asiallisesti ja sitten keskustelemaan siitä omasta mielipiteestä. Taidetestaajia rahoittaa 2 yksityistä säätiötä, Suomen kulttuurirahasto ja Svenska Kulturfonden. Me ei tällä hetkellä saada valtiolta senttiäkään rahaa. Ja toimintaa koordinoi Suomen lastenkulttuuriliitto. Meitä on 6 koordinaattoria, 3 vastaavaa, sitten viestintä- ja tapahtumakoordinaattori, hallintosihteeri ja päällikkö. Ja tällaisella porukalla hoidetaan nämä vierailujen varailut ja bussien tilaukset ja kaikki muu työ, mikä siihen liittyy. Tosi iso osa meidän työstä on sitä taidetoimijoiden sparraamista ja valmentamista siihen, että miten kasiluokkalaisten kanssa on järkevää olla, että nämä taidevierailut on kasvatustilanteita ja sitä me hoetaan noille taidetoimijoille, että niille kaseille pitää kertoa, että miten täällä käyttäydytään, mitä täällä tulee tapahtumaan. Näin. Nyt jos olette seurannut uutisointia toissapäivänä oopperassa tapahtuneesta hämmingistä, niin se on osa sitä meidän tekemää taidetoimijoiden ja koulujen yhdyspinnoilla toimimista, että yritetään saada taidetoimijat ymmärtämään, että tämä on kulttuurikasvatusohjelma ja nuoret ei voi tietää, miten siellä ollaan, jos ei niille sitä kerrota. Ensi lukuvuonna jatketaan samalla meiningillä kuin tämä kuluvakin lukuvuosi, eli koulu saa itse valita, ottavatko he 2 vierailua sieltä omasta maakunnasta vai 1 omasta ja sitten toisen, nyt Kymenlaakson tapauksessa Helsingistä. Ja
Ihaninta olisi, että te koulussa yhdessä rehtorin ja sitten nyt niiden nykyisten seiskaluokkien opettajien kanssa niin keskustelisitte siitä, että mikä on teidän koululle paras vaihtoehto. Että jos valitsette lähteä sinne valtakunnalliselle vierailulle Helsinkiin, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Että onhan kaikki seiskaluokkien opettajat sitoutuneita siihen päätökseen, että lähdetään käymään Helsingissä. Me kysytään teiltä myös niin kuin noi kuljetusoppilaiden aikataulut siellä ilmoittautumisessa ja pyritään niin kuin laittamaan se vierailu aina siihen haarukkaan, että niitä kuljetuspusseja ei tarvitsisi niin kuin teidän lähteä siirtämään, mutta ymmärrätte, että jos lähdette käymään Helsingissä, niin aina ei ole mahdollista saada sitä slottia just siihen haarukkaan. Hei, tältä näyttää meidän nettisivut ja näytän näitä sen takia, että täältä on kielivalikko ja täältä oppilaat pääsevät antamaan sitten sen arvion, kun taidetestajissa kasit toimii kulttuurikriitikkoina. Te opettajat löydätte järjestelmästä oppilaille sellaiset arviointikoodit, joiden avulla oppilaat pääsee sitten antamaan sen arvion siitä kyseisestä taidevierailusta, missä ovat olleet. Ja opettajat pääsette kirjautumaan sisään täältä. Ja kirjautumissivu näyttää tältä. Ja käyttäjätunnus on aina teidän työsähköpostiosoite. Eli me saadaan tosi paljon viestejä opettajilta, että hei, minulla ei ole tunnuksia järjestelmään, voisinko saada ne? Sen jälkeen, kun teidän luokka on lisätty taidetestaajat järjestelmään, eli kuluvan lukuvuoden kaikilla kasiluokkien opettajilla, sikäli mikäli meillä on täällä oikea tieto, että kuka se opettaja on, niin teillä on se tunnus automaattisesti olemassa sinne. Eli tänne vaan kirjautumaan tähän kenttään työsähköpostiosoite ja sitten salasanan voitte asettaa tuosta unohditko salasanasi linkistä. Siitä tulee automaattisesti teille sähköpostiin semmoinen salasana-asetuslinkki. Se luultavasti päätyy roskapostikansioon, mutta sieltä sen pitäisi löytyä. Sitten jos on ongelmia kirjautumisesta, niin sitten aina meille info@taidetestaja.fi viestiä, niin autetaan. Kun olet kirjautunut sinne koulun sivulle, niin näkymä on tällainen. Teillä lukee testikoulun sijasta oman koulunne nimi. Ja tästä muokkaa nappulasta niin elokuussa kuluvan lukuvuoden osalta ja nyt marraskuussa, kun ilmoittautuminen on alkanut 5. päivä marraskuuta, niin päästään muokkaamaan näitä koulun tietoja. Eli rehtorin nimi, kouluosoite. Sitten siellä myös valitaan se vierailumalli, että lähdetäänkö valtakunnalliselle vai otetaanko lähivierailu. Ja kaikkina muina aikoina, jos koulun tietoja pitää muokata, niin muutokset meille sähköpostin kautta. Edelleen ollaan siellä koulun sivunäkymässä, se näyttää tältä. Täällä on tarkasteltava lukuvuosi. Meillä on aina siellä 3 lukuvuotta näkyvillä, edellinen, kuluva ja seuraava. Ja nyt te, ketkä olette seiskaluokkia, opetatte tai kuka tulee ilmoittamaan seiskaluokat mukaan taidetestaajien ensi lukuvuodeksi, niin tässä kohtaa pitäisi valita sitten toi 2026-2027, niin sieltä pääsee sitten lisäämään luokkia sille oikealle lukuvuodelle. Tässä tarkasteltavan lukuvuoden alla näkyy myös tuo vierailumallivalinta, että mikä se on. Tällä testikoululla ollaan valittu paikallinen vierailu. Täältä lisää luokkanappulasta päästään lisäämään luokkia nyt marraskuussa ilmoittautumisen yhteydessä ja sitten myös elokuussa, jos on päivitettävää kuluvan lukuvuoden osalta. Ja kaikkina muina aikoina, jos pitää lisätä luokkia tai poistaa luokkia, niin meille sähköpostiin. Ja koulun sivun alimmaisena niin näkyy nämä, että ketkä on koulun yhteyshenkilöitä. Tässä mä oon yliviivannut, ettei tule henkilötietoja tänne tallenteelle. Mutta täällä kaikki opettajat ei aina tiedä, että kuka meidän luokan taidetestaajat yhteyshenkilö onkaan, niin täältä se näkyy järkästä. Ja uuden yhteyshenkilön pystyy koulu lisäämään itse. Ja poisto pyydetään sitten meiltä. Opettaja näkee kirjautuneena aina vain sen oman luokkansa, eli koulun yhteyshenkilö näkee kaikki koulun luokat, mitä siellä on, mutta opettaja näkee aina vain oman luokkansa. Täällä on pikalinkit vierailutietoihin, eli
jos opettaja tuut järjestelmään ja näet, että siellä on luokkatunnus oikein, minun luokkatunnukseni on testiluokka 2526 ja oppilasmäärä 1 ja opettajamäärä 1, niin jos näet, että nämä on oikein, niin sit voit suoraan mennä tuolta klikkaamaan vierailua, niin pääset näkemään sitä, että minne te olette menossa ja mitä siitä pitää tietää. Mutta kaikki tiedot ja materiaalit löytyy myös klikkaamalla tätä luokkatunnusta. Luokan tiedot-sivu näyttää tältä. Meillä on uusi tänä syksynä julkaistu ETKO-video. Se on noin 9 minuutin mittainen. Ja se on ollut nuorten mielestä pääasiassa hauska. Kannattaa käydä katsomassa se. Siinä kerrotaan just etukäteen nuorille vähän siitä, että miten taidevierailulla ylipäätään ollaan. Tämä meidän niin sanottu yleisetkovideo ei kerro siitä, että mistä juuri se vierailu, minne te olette menossa, että mistä juuri se kertoo, mutta tästä yleisetkovideosta saa paljon apuja siihen vierailuun ylipäätään. Luokan sivulta löytyy myös ne molemmat vierailut, että minne luokka on menossa. Sitten siellä on etäelämysmahdollisuus, eli näitä etäelämyksiä koronan ansiosta meillä on nyt aina katsottavana. Siellä on tällä hetkellä yksi semmoinen Amalgam nykysirkus-elokuva. Niin jos on joskus vaikka joulukuun vikalla viikolla tai toukokuun vikalla viikolla teillä siellä oppilaiden kanssa koulussa tylsää, ettekä oikein tiedä, että mitäs nyt tehtäisiin, että olisipa nyt kiva tässä vaikka katsoa jotain ohjelmaa yhdessä, niin elokuvahetken sijasta voitte vaikka valita täältä Taidetestajat-järjestelmästä etäelämyksen, jonka voitte yhdessä katsoa. Täällä löytyy myös tämä ohjeita opettajalle osio. Siellä on tarkistuslista, sitten diasetti InfoTV:tä tai vanhempainiltaa varten, eli jos koulussanne on InfoTV-ruutuja, niin sinne voi laittaa pyörimään kans jo etukäteen oppilaille tietoa taidetestaajista, mihin elämyksiin ollaan menossa ja milloin, niin sitten oppilaat pystyy valmistautumaan siihen myös jo välitunneilla sillain ohimennen katsoen. Ja täältä löytyy myös kirjepohja koteihin, mitä voi sitten Vilmaan laittaa. Ja tämä on tärkeä juttu, että täältä löytyy myös ne arviointikoodit, eli jokainen opettaja klikkaamalla sitä omaa luokkatunnusta, niin sen sivun ihan alareunassa on nämä arviointikoodit. Jos koodeja on liian vähän, niin tuosta lisää arviointikoodi nappulasta tämä järjestelmä generoi niitä sinne lisää. Ja sanon vielä näistä arviointikoodeista, että jokaisella oppilaalla pitää olla oma arviointikoodi, että samaa koodia kaverin kanssa ei voi käyttää tai sitten se viimeksi annettu arvio ylikirjoittuu. Ja sitähän me ei haluta, kun me halutaan kuulla jokaisen nuorten mielipide siitä elämyksestä. No vierailun tiedot-sivu. Tässä on kyseessä nyt tänä syksynä Kotkan Satama-areenalla ollut megaspektaakkeli Sointi Jazz Orchestra ja Hassan Michael sointia ja sanoja. Eli täällä ylhäällä näkyy aina se ajankohta ja paikka ja sitten lyhyt esittely tästä, että mikä se elämys on. Täältä löytyy matkustustiedot, löytyy minä päivänä lähdetään, moneltako se bussi lähtee koulun pihasta. Huomioittehan, että nämä on aina lähtöaikoja. Eli tuolla 11.30 niin bussin pitäisi päästä liikkeelle tässä tapauksessa. Niin kannattaa aina mennä hyvissä ajoin pihalle odottelemaan sitä bussia. Ja tässä on myös paluumatkan tiedot. Sitten on opettaja valmistaudu vierailuosio, mikä on ehkä kaikista tärkein näistä järjestelmästä löytyvistä tiedoista. On tosi tärkeää, että te opettajat valmistelette oppilaat sille vierailulle. Taidetoimijat tekee toki oma osansa siellä vierailulla, mutta mitä paremmin on pohjatyöt tehty koulussa, niin sen paremmin se vierailu tulee sitten menemään, kun nuorilla ei mene aikaa sellaiseen turhaan härväämiseen, että miten täällä käyttäydytään, mitä täällä tulee tapahtumaan, mikä tämä juttu oikein on. Niin täältä löytyy toi video, mistä jo äsken sanoinkin, se meidän yleisetkovideo. Täällä on taidetestajat etiketti, miten teatterissa kuuluu käyttäytyä tai konsertissa taidemuseossa. Ja sitten täällä tiedostot otsikon alla on sen taidetoimijan, kunkin taidetoimijan vartavasten just sitä elämystä varten tuottamat etkot. Ja ne vaihtelee riippuen siitä, että minne olette menossa, kuka se taidetoimija on. Siellä saattaa olla heidän
itse tuottama niin kuin video, missä kerrotaan just siitä teoksesta tai vaikka muusikon ammatista tai mitä koreografia on miettinyt alkaessaan luoda jotain tietynlaista liikekieltä, jotain tanssiteosta varten ja niin päin pois. Tai nykysirkusesityksessä kerrotaan, että minkä nimisiä välineitä sillä lavalla on ja niin päin pois. Tai sitten siellä saattaa olla lyhyitä tehtäviä, jotka opettaja voi vetää omalle luokalleen. Ja jos näitä tehtäviä on, niin me ohjeistetaan niitä taidetoimijoita aina niin, että tehkää se tehtävä niin helpoksi, että opettajan ei tarvitse olla sen niin kuin taiteen asiantuntija, vaan että opettaja sillä omalla aineenopettaja ekspertiisillä, oli se mikä aine tahansa, niin pystyisi vetämään ne etkotehtävät omalle luokalle. Jos etkot on liian vaikeat tai jos etkot on teidän mielestä huonot, niin kertokaa siitä meille, niin me voidaan sitten kertoa eteenpäin tietoa sille taidetoimijoille ja sitten he oppivat kehittämään myös niitä etkoja teille opettajille paremmin sopiviksi. Myös jos etkot on ollut tosi hyvät, ne on ollut helpot vetää, oppilaat on innostunut niistä, niin kertokaa myös sekin, me mielellään kuullaan, niin saadaan oppia eteenpäin. Tämä on vielä se sivun alaosa, että miltä se näyttää, se taidevierailun tiedot-sivu. Sitten lyhyt kertaus, miten tämä koko prosessi menee. Ilmoittautuminen marraskuussa. Siellä tärkeää on se vierailumallin valinta. Jutelkaa siitä koulussa, että se ei ole yhden ihmisen päätös ja tuu sitten yllätyksenä kaikille opettajille, että jaha, nyt pitäisi lähteä Helsinkiin. Tai että mitä, eikö me päästäkään Helsinkiin tänä vuonna. Näin. Ilmoittautumisessa kertokaa meille, milloin teillä on vapaapäiviä. Jos esimerkiksi jossakin koulussa joku vapun jälkeinen perjantai on vapaa, niin me halutaan tietää se. Milloin teillä on TET-viikko tai taksvärkki ja sitten onko kuljetusoppilaita ja niiden aikataulut. Milloin viimeinen kuljetusoppilas tulee kouluun ja milloin he lähtee koululta, että mikä on se haarukka, jolloin liikutaan. Se pystytään yleensä siellä Kymenlaakson sisällä, kun on alueellinen vierailu, niin siinä huomioimaan ihan tosi hyvin. Ja Kouvolan teatteri esimerkiksi on niin kuin modannut sen oman elämyksensä, että se tapahtuu siinä haarukassa, että se on otettu huomioon myös siellä päässä. Sitten kun te olette ilmoittautuneet, meillä on samaan aikaan menossa taidetoimijoiden ohjelmahaku, eli samaan aikaan kun te ilmoitatte niitä 7-luokkia, niin taidetoimijat hakee meille. Meillä on aina joka vuosi avoin ohjelmahaku, jossa taidetoimijat tarjoaa niitä sisältöjä, kuvailee, että minkälaisia etkoja he ovat ajatellut, minkälainen taidesisältö on ajateltu ja minkälaiset jatkot mahdollisesti on ajateltu. Ja sitten näistä hakemuksista me valitaan. Meillä on noin 80-90 taidetoimijaa koko Suomessa per lukuvuosi aina toteuttamassa näitä elämyksiä. Kymenlaaksossa meillä on, mulla tulee siitä dia myöhemmin, en minä sinne nyt hyppää. Mutta siis, että kun koulut on ilmoittautuneet, tiedetään se 7-luokkalaisten määrä ja kun me ollaan valittu ne taidesisällöt, niin sitten me koordinaattorit varataan ne vierailut. Koulutta te voitte esittää toiveita, mutta aina niitä toiveita ei pystytä noudattamaan. Että ohjeeni onkin, että avoimin mielin vaan ja sinne mitä me valitaan, koska meidän ohjelma on aina tosiaan kuratoitua ja mietittyä sitä, että jos hakuvaiheessa on joku, mikä meidän mielestä ei sovi 8-luokkalaisille, niin silloin sitä ei valita ohjelmistaan. Me varataan ne vierailut ja sitten taidetestaajat järjestelmässä nämä vierailut tulee teille näkyviksi toukokuussa. Yleensä aina just vapun jälkeen me julkaistaan ne silloin ja viestitään siitä silloin myös teille erikseen. Silloin ne on hyvä käydä katsomassa ja merkitä sinne koulun lukuvuosisuunnitelmaan ja tarkistaa, että onko tässä nyt vielä joku TET-viikko. Niin, että mitä aikaisemmin me aina saadaan tietää, että taidevierailu on mennytkin TET-viikon kanssa päällekkäin, niin sen todennäköisemmin me pystytään etsimään teille sitten korvaava vierailu. Sitten kesäloma on välissä ja oppilaat osa muuttaa pois ja osa muuttaa tänne niin elokuussa päivitetään ne tiedot siellä, että mitä nyt ollaan ilmoitettu. Ja
Elokuussa te pääsette päivittämään ne tiedot suoraan sinne järjestelmään ja kaikkina muina aikoina ilmoittakaa siitä meille tuonne Taidetestaajat sähköpostiin info@taidetestaajat.fi. Eli jos on tullut yhdenkin oppilaan muutos, joku on lähtenyt pois sun luokalta tai joku on tullut lisää sun luokalle, niin me halutaan tietää se, koska me tosiaan ostetaan ne pääsyliput näiltä taidetoimijoilta ja meillä pitää olla oikea määrä tiedossa, että montako pääsylippua me tarvitaan, ja myös kuljetusten kanssa, että jokaiselle varmasti on paikka bussissa. Ja muistattehan ilmoittaa myös erkkaluokat ja kaikki mahdolliset erityistarpeet. Onko pyörätuolin käyttäjiä, onko tarvetta kuvailutulkkaukselle tai viittomakielen tulkille, ja sitten myös, jos teidän luokalla on erilaisia, apua, sana hukkui, nepsykirjoa, niin sinne lisätiedot kenttään voi siitäkin kirjoittaa, että jos toivotte, että taide-elämyksissä olisi vaikka se joku tunnustelupussukka, että oppilas jaksaa paremmin istua paikallaan parituntisen teatteriesityksen, jos hän saa samalla näprätä käsissään jotain, niin se on meidän hyvä tietää. Silloin taidetoimijat voi varautua siihen. Tai jos tiedätte, että on hyvä, että varoitetaan vilkkuvista valoista ja kovista äänistä, niin kertokaa sekin. Tämä on meillä kyllä peruskuvio. Ne kaikki aina varoittaa, jos on vilkkuvia valoja. Että ehkä sitä ei tarvitse kertoa. No, sitten kun tulee ne vierailut, jos pitäisi tehdä muutoksia koulukuljetuksiin, niin silloin te koulut teette ne. Me ei tiedetä teidän koulukuljetusaikatauluja. Vierailupäivän ruokailu on hyvä miettiä siellä koulussa. Otatteko te eväät mukaan vai käyttekö te matkalla jossain syömässä? Me valitettavasti ei makseta ruokailuja, siihen meillä ei riitä rahaa. Sitten muistatte tehdä ne etkot ja valmistautua oppilaiden kanssa, ja sitten vierailun jälkeen muistatte jatkot ja sitten sen arvioinnin, että oppilaat me käy antamassa sen arvion. Kuluvana lukuvuonna, eli nyt te 8. opettajat siellä, niin tässä on teille vähän dataa, että Kymenlaaksossa on tänä kuluvana lukuvuonna porukkaa tuo pikkusen vajaa 2000 henkilöä, kouluja on 25 ja luokkia 110. Ja teistä paikallisen vierailumalli on valinnut 8 koulua ja valtakunnallisen 17 koulua. Ja tänä kuluvana lukuvuonna niin teillä on ollut Kymenlaaksossa jo tuo yksi vierailevan taidetoimijan tuottama sisältö, mikä oli se Sointi Jazz Orkestra Kotkassa. Ja sitten helmikuussa on tulossa Kouvolan teatterissa esitys. Ja sitten valtakunnalliset vierailukohteet Helsingissä, mihin tulee siis vierailijoita kaikkialta Suomessa. Mutta tässä on ne kohteet, mihin myös Kymenlaaksosta joku porukka aina matkustaa. Matkustamisesta puheen ollen, niin ilmoittakaa Taidetestaajat järjestelmään se aikataulu. Ja minä tilaan ne kyydit, ja ei tarvitse itse huolehtia siitä bussien tilaamisesta. Minä tilaan ne. Kymen Charterline on meillä bussikilpailutuksen voittanut yhtiö, jota me käytämme. Sitten minä, kun olen tilannut ne kyydit, niin vien ne kyytiaikataulut sinne Taidetestaajat järjestelmään. Ja ne on siellä yleensä ihan viimeistä kuukausi ennen reissua, ellei ole ollut joku hässäkkäsysteemi, että on viime hetkessä huomattu, että hei, meillä onkin TET-viikko, ei päästäkään lähteä ja joudutaan vaihtamaan. Niin silloin saattaa mennä, että on niin kuin 2 viikkoa ennen vierailua näkyvissä. Mutta tyypillisesti ne on ihan viimeistään kuukausi ennen, mutta on jo aikaisemminkin. Et nyt marraskuussa esimerkiksi mä teen tilauksen kaikista kevätlukukauden kyydeistä, niin joulukuussa sitten näkyy järjestelmässä jo kaikki kevään aikataulut. Sille bussimatkalle te saatte meidän piikkiin varata 60 minuutin ruokatauon. Eli jos haluatte pysähtyä jonnekin ABClle tai minne nyt Pukaron Paronille syömään tunniksi, niin sen niin kun tunnin tauon siihen, mikä lisähinta sitten tulee sinne bussiyhtiön laskuun, niin me maksetaan se. Edelleenkään ei makseta niitä ruokailuja siellä Paronissa, mutta se tauko näin. Ja siitä te voitte sopia suoraan liikennöitsijän kanssa, eli siellä järjestelmässä, kun näkyy se aikataulu, niin siellä näkyy myös liikennöitsijälle yhteystieto, niin heille voitte soittaa ja varata sen ruokatauon, ja se tulisi tehdä 14 vuorokautta ennen vierailua.
Jos te haluaisitte viettää siellä kohteessa enemmän vapaa-aikaa, esimerkiksi jos lähdette Helsinkiin, käytte siellä taideelämyksissä ja sitten ajattelette, että no hei, mennäänpäs käymään vielä Suomenlinnassa, niin ne lisätunnit tulee sitten koulun maksaa itse. Ja se liikennöitsijän puhelinnumero tosiaan on siellä järjestelmässä niiden aikataulujen alla, niin se on hyvä tallentaa itselle, jos tulee jotakin hässäkkää silloin lähtöpäivänä. Viimeistä diaa viedään. Avun huuto. Olette ehkä kuulleet, että Suomen kulttuurirahasto ja Svenska Kulturfonden lopettavat rahoituksen nyt ensi lukuvuoden jälkeen. Eli ne nykyiset seiskat, niin tällä hetkellä on viimeiset, ketkä pääsee taidetestaamaan, mikäli jatkorahoitusta ei löydy. Niin pitäkää ääntä ohjelman jatkumisen puolesta, jos sitä toivottavasti toivotte. Ja puhukaa alueen päättäjille, ketä ikinä siellä mahdollisesti tunnettekaan. Puhukaa paikallisille poliitikoille, puhukaa valtakunnan vaikuttajille, että taidetestaajat saisi jatkoa, että valtio ottaisi meidät budjettiinsa ja saataisiin jatkaa, että kaikki pääsisi taidetestaamaan jatkossakin. Kiitoksia. Ottakaa yhteyttä aina kun tulee kysymystä. Sinne info@taidetestaajat.fi osoitteeseen kannattaa se viesti laittaa. Me kaikki 9 koordinaattoria luetaan sitä ja jokainen poimii sieltä aina sen oman alueensa viestin itselleen. Mutta se on senkin takia käytössä se infoposti meillä henkilökohtaisten postien sijaan, että jos joku meistä sattuu olemaan sairaana, niin sitten toinen koordinaattori pystyy tuuraamaan helpommin, eikä jää koulusta tullut viesti vaan leijumaan jonnekin sähköpostikansioon. Näin. Onko teillä kysyttävää? Kiitoksia ajastanne. Mukavaa koulupäivää ja hyvää viikonloppua.